Hyvää iltaa ja Jumalan rauhaa kaikille. Kun seuraa avoimin silmin ja kuulevin korvin aikaamme, täytyy sanoa, että aikaan on tullut merkillisiä sanontatapoja. Ja nämä sanontatavat ilmentävät sitä, että ihmiset etsivät aina ja kaikkiin tilanteisiin vaihtoehtoja. Sanotaan, että on toinen vaihtoehto. Ja sitten uudestaan ja uudestaan toistuu sana ei välttämättä. Minun lapsuudessa ollessa ei tällaisia sanoja viljelty. Ne olivat käsitteitä, joihinka ei varmastikaan siihen aikaan kukaan erikoisemmin pitäytynyt. Oltiin niin paljon vanhanaikaisia, että uskottiin asiat olevan mustavalkoisia. Sellaisia asioita, joihinka ei voida välimuotoa missään muodossa aikaan saada. Tänä iltana haluan lukea täältä Raamatusta myöskin tämmöisen mustavalkoisen totuuden, joka monella tavalla ärsyttää sellaisia ihmisiä, jotka ovat rakastuneet kompromisseihin ja haluaisivat näissä kuvioissa elämäänsä jatkaa. Evankeliumissa Johanneksen mukaan sen 10. luvun 10. jae sanoo tällä tavalla Jeesuksen nimeen. Varas ei ole tullut muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi yltäkylläisyys. Amen. Ja kolmatta ilmoitusta ei ole. Siis välimuotoa tähän ei ole olemassa. Meidän on jokaisen hyväksyttävä se tosiasia, että on vaikuttamassa kaksi valtavaa voimaa. Hyvän voima sekä pahan voima. Ja nämä kummatkin ovat niin selkeästi erillään toinen toisistaan, että Raamattu jo sanoo alkulehdillä tällä tavalla, että Jumala erotti pimeyden valkeudesta. Ja ei ole sellaista mestaria, joka voi sen sitten toisella tavalla tehdä. Sitä kyllä ihmiset yrittävät. Esimerkiksi Galatian seurakunnan kohdalle Paavali kirjoitti tällaisen tosiasian, että on olemassa hämmentäjiä, jotka melallaan yrittävät sekoittaa ja tehdä asioita toisenlaiseksi. Sillä on vaikea ymmärtää monien kohdalla sitä, että on toinen voima, joka tappaa ja tuhoaa, ja on olemassa vastakkainen voima, hyvän voima, joka antaa elämää, joka antaa vapautta, iloa ja siunausta elämään. Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema. Ja jokainen, joka syntiä tekee, on synnin orja. Synti on sellainen tekijä ihmisen elämään, kun se on tullut, sillä Raamattu sanoo, että kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vailla. Tämä synti väistämättömästi vie tuhoon ihmisen elämän. Ei ole olemassa sellaisia valkeita syntiä, jotka aiheuttaisivat ihmiselle sellaisia pieniä vaikeuksia, vaan synnin vaikutus vie ihmisen perikatoon. Ja jokainen, joka syntiä tekee, joutuu synnin palkan myöskin omistamaan eräänä päivänä. Mutta Jeesus sanoi, että jokaiselle, joka häneen uskoo, hänellä on iankaikkinen elämä. Tänä iltana olemme myöskin koolla sitä varten, että me teemme selväksi tämän tosiasian, että on ihmisiä, jotka ovat tuhon menossa, ja on ihmisiä, joilla on iankaikkinen elämä.
Näiden ryhmien välillä on suuri ero. Toisia on tavattoman paljon. Enemmistö ollut kaikkina aikoina ihmiskunnan historiassa. Toisesta ryhmästä sanoo Raamattu, että on harvoja, jotka ovat tästä iankaikkisesta elämästä osallisia. Kun paha voima tulee ihmisen elämään, niin se ei tule millään tavalla muutoin kuin sen perimmäisen tarkoituksen toteuttamisessa. Se tulee tappamaan, se tulee tuhoamaan ja se tulee varastamaan ihmisen elämästä. Nyt ehkä joku kysyy tällaisen kysymyksen, mitä paha voi ihmiseltä varastaa? Onko ihmisellä jotakin sellaista? Voiko ihminen sellaiset kalleudet elämästään tallettaa johonkin pankkiholviin, turvasäilöön, jota paha ei voi varastaa? Ei yksikään talletuslokero ole sellainen, johonka voitaisiin kätkeä. Tämä varkaus tulee ihmisen elämään sillä tavalla, että ihmiseltä riistetään aika niin täydellisesti, että ihminen ei kykene kuuntelemaan, mitä Herra hänelle sanoo. Jumalan täytyy joskus käyttää ihmisen pysäyttämiseksi sellaisia keinoja, että ihminen pysäytetään kuuntelemaan, mitä Jumalalla on ihmiselle asiaa. Jumala käyttää moninaisia eri tilanteita, elämän vastoinkäymisiä, sairauksia ja monia muita siihen verrattavia asioita. Vain sen tähden, että Jumala haluaa ihmisen tuoda sille paikalle, että ihminen oikein herää ajattelemaan, mitä varassaa aikaan hänen elämässään. Ensimmäiseksi me voimme sanoa, että on olemassa ihmisiä, joista Raamattu tuo esille, että kaikki rupesivat järjestänsä estelemään, kun oli kysymys myönteisestä ratkaisusta Herran puoleen. Kuulutko sinä sellaiseen ihmisryhmään, jolla on oikein semmoinen perimmäinen taipumus, että sinä aina jarrutat, kun on kysymys Jumalan suunnitelman toteutumisesta omassa elämässäsi? Monet sanovat ja tuovat esille sellaisia ajatuksia, että he luulevat Jumalankin sen hyväksyvän. Niin tärkeitä asioita. Eräs sanoi kerran tällä tavalla, että isä on kuollut ja minun täytyy mennä hautajaisiin. Pidän minua estettynä. Monet ajattelevat, että tämä korvaa autuuskysymyksen ratkaisun sillä tavalla, että Jumalakin sen ymmärtää, ettei tarvitse parannusta tehdä, kun on isän hautajaiset. Mutta mitä Jeesus sanoo? Anna kuolleitten haudata kuolleensa. Tule sinä ja seuraa minua. Ehkä tuntuu, että on epähienoa tällainen ajatus. Eikö Jumalan sen verran ymmärrä asioita, että on korrektia olla mukana tällaisessa tilanteessa? Mitä suku sanoo? Mitä lähiomaiset sanovat, kun minä olen pois isäni hautajaisista? Mutta tiedä ystäväni se, että kalleinta ihmisen elämässä on seurata Jeesusta, Kristusta, hänen sanansa opettamalla tavalla. Kun varkaan ohjelmaa toteutetaan, niin me tiedämme, että kun aika on riistetty, ettei ihminen ole lähtenyt seuraamaan Herraa ja tehnyt myönteistä ratkaisua. Sitten aletaan puuttua ihmisen elämän läheisimpiin arvoihin. Tullaan ihmisen kotiin, sinne, missä ihminen toivoisi kaikkea turvallisuutta kokevansa. Ja me tiedämme, että monia kotia hajoaa tänä päivänä. Avioliitot särkyvät, kodit raunioituvat, aviottomat lapset itkevät turvattomuuttaan sen tähden, että heillä ei ole kotia.
Heitä ei enää ole opeteta niin kuin kodissa tulisi kasvattaa ja vaalia ja antaa heille turvaa. Eräs sanoo, joka oli kotinsa menettänyt, kun varas oli vienyt häneltä sen, hänestä sanotaan näin, että hän elämänsä hiljaisena hetkenä ajattelee, kuinka monella minun isäni palkkalaisella on yltäkyllin leipää, mutta minä kuolen täällä nälkään. Tapasin kerran Kuopiossa ollessani miehen, joka oli aivan samoissa kuvioissa, kun tämä luettu Raamatun kohta toi julki. Hän oli elämässään niin sammunut, että elämän arvot olivat yhden tekeviä hänen kohdallaan. Hän muun muassa sanoi sillä tavalla, että hän on kaikkeen ajassa pettynyt. Hänellä ei ole mitään. Sanoin hänelle, että synti on tämän aikaan saanut, kun hän arvosteli siinä hengellisiä asioita, jopa Jumalaakin. Sanoin, että jo ei elämässäsi ja sinun vanhempiesi elämässä olisi syntiä ollut ja synnin tuomaa kirousta, niin sinulla ei olisi näitä ongelmia. Tänä päivänä, tänä iltana tässä kokouksessa minä haluan sinulle sanoa, jos sinä olet kokenut varkaan toimia elämässäsi, älä syytä yhteiskuntaa, älä vallitsevia olosuhteita, vaan tiedä, pahan voima on todellisuutta. Ja Raamattu sanoo, että joka elää synnissä, hän myöskin saa kokea tuon synnin antamat seuraukset omassa elämässään. Ja kun synti pääsee oikein voimallisen otteen kanssa ihmisen elämään, niin se vie sen sille paikalle, että ihminen luulee menettävänsä viimeisenkin toivon. Eräällä merimatkalla, josta Raamattu puhuu apostolien teoissa, sanotaan, että he menettivät viimeisenkin toivon. Minkä tähden? Kun laiva oli ryöstäytynyt tuulen mukaan, eikä kyetty nostamaan sitä enää suuntaan, johonka tarkoitettiin. Tänä päivänä tässä kaupungissa monien satojen ihmisten elämä on ryöstäytynyt varkaan voimiin ja tempauksiin, niin että jarruja ei saa päälle. Se näkyy tämän päivän katukuvasta. Se näkyy tämän päivän kapakoista. Ihmiset ovat joutuneet kierteeseen, jossa elämän toivottomuus tulee hyvin rankalla tavalla esille. Ja kun viimeinen tuommoinen houkutus pahalta tulee ihmisen elämään, niin se on tämä, että kun kaikki on pimentynyt, niin pimeänä loppukin. Olen keskustellut henkilön kanssa, joka oli pelastettu itsemurhatilanteesta. Hän sanoi tällä tavalla, että sinä hetkenä, kun hän viilteli valtimoita poikki, niin hänen elämäänsä laskettiin musta huppu, niin että hän teki kaikkea raakuutta, kun hän vain pääsi pakenemaan vallitsevia olosuhteita. Haluaisin sanoa sinulle Raamattujen sanat tänä päivänä. Älä tee itsellesi mitään pahaa, sillä tiedä ystäväni, silloin aukenee sinun elämäsi sellainen ovi, josta ei ole paluuta ja josta Raamattu sanoo, siellä on oleva itku ja hammasten kiristys. Kun varas tulee ihmisen elämään, se käyttää aina omia agenttiaan. Raamattu sanookin hänen käyttämisistään tällä tavalla. Voi maailmaa viettelysten tähden. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Varas käyttää ihmistä agenttinaan. Sellaista ihmistä, joka on varkaan vallassa ja paha voimien kuljetettavana. Me tiedämme, että Raamatun alkulehdillä jo tulee tämä varkaan erikoinen näytelmä esille. Siellä puhutaan ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvun ensimmäisessä
Ensimmäisen Mooseksen kirjan 3. luvussa, siinä luvun alkujakeissa, tällaisia asioita. Kun Jumala oli sanonut tälle pariskunnalle, miten elää, miten olla, niin pahan voima käärmeen muodossa tulee esille ja sanoo, onko Jumala todellakin sanonut. Se oli ensimmäinen, jossa vedottiin siihen, että järjestetään Raamatun tulkintaseminaari, jossa nyt pohditaan, onko tämä edes Jumala tällä tavalla sanonut. Ja mitenkä tähän asiaan voidaan suhtautua? Onko Jumala mustavalkoinen näissä asioissa? Tänä päivänä sellaiset saarnamiehet ja papit, jotka aina välttelevät totuuden kärjen esille tuomista, he ovat käärmeen kanssa liitossa. He tekevät samalla tavalla kuin käärme teki aikanaan. Onko Jumala todella näin sanonut? Ja sitten kun asiaa aletaan pohtimaan ja käydään neuvotteluun, niin aina ihminen tulee toiseksi. Kyllä käärme voittaa, pimeys voittaa. Niinhän se kävi tälle vaimollekin. Kun vaimo hetken kuunteli tässä Raamatun tulkintaseminaarissa tätä selitysteosta, niin siinä tullaan tähän tulokseen, jossa tulee esille tämä, jossa tämä käärme sanoo tällä tavalla, ette suinkaan kuole, vaan Jumala tietää, että sinä päivänä, jona te siitä syötte, aukenevat teidän silmänne, ja te tulette niin kuin Jumala tietämään hyvän ja pahan. Siinä tuli esille se, että tulkinta oli tullut ja oli myöskin vaikuttanut. Koska seuraavassa jakeessa sanotaan, että kun vaimo katselee tilanne, tekee tilannekatsauksen, hän näkee, että on hyvä syödä. Hän näkee, että on suloinen katsella. Hän näkee kaikki niin elämän myönteisenä, että hän toteuttaa sen tosiasian, mikä tuli esille siinä, mistä Jumala oli heitä kieltänyt. Tänä iltana tämä vaikutus on ilmeinen kansakuntien kohdalla. Verityöt, väkivalta, kaikkinainen oltu mustavalkoisia. Minä olen pannut merkille, että joukkotiedotusvälineissä käytetään tänä päivänä sanaa erästä ryhmästä tällä tavalla. Fundamentalisti. Sillä halutaan jo petata sellaista elämän olotilaa kansamme keskelle, että on vaarallista olla fundamentalisti. On vaarallista toteuttaa Raamatun sanaa. On vaarallista olla ihminen, joka uskoo Jumalan sanan totuuksia. Me tiedämme, että Jeesus Kristus, hän oli ensimmäinen fundamentalisti, koska hän uskoi isää kirjaimellisesti ja sanoi vielä tällä tavalla, että minun ruokani ja juomani on tehdä hänen tahtonsa kaikissa elämän olosuhteissa. Ehkä ajattelet, miten tällaisesta tilanteesta voidaan selviytyä. On vain yksi, joka voi tämän asian korjata ihmisen kohdalla. Hänen nimensä on Jeesus Kristus. Raamattu sanoo, että niin Jumala on maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa tekemään sen mahdolliseksi, että varkaan vallassa oleva ihminen voi vapautua täydellisesti Jumalan valtakunnan kansalaiseksi. Se on suuremmoinen asia. Jumala rakasti ihmistä, vaikka ihminen ei rakastanut Jumalaa, vaan lähti vieraille teille. Raamattu sanoo tällä tavalla, että sitä varten Jumalan poika ilmestyi, että hän tekisi tyhjäksi perkeleen teot. Tänäkin iltana voimme ilolla kuuluttaa evankeliumia Jeesuksesta, että Jeesus on tehnyt Golgatan keskimmäisellä ristillä synnin tehottomaksi niiden kohdalla, jotka antautuvat koko sydämisesti
Jeesukselle Kristukselle ja ottavat hänen sovitustyönsä vastaan sellaisena, kun se on kirjoitettu. Monien kohdalla on sellainen tilanne, että he kyllä ajattelevat näin, että myöhemmässä vaiheessa karttavat tätä hetkeä. Karttavat sitä tilannetta, mitä Raamattu sanoo, tänä päivänä, kun kuulet Herran äänen. Moni ajattelee, että kun tulee mukavammat olosuhteet. Toiset ajattelevat sillä tavalla, että ehtii sairasvuoteen. Mutta Raamattu ei tunne tällaista ajatusta. Raamattu sanoo vaan, tänä päivänä, kun kuulet Herran äänen, älä paaduta sydäntäsi. Miten ihminen voi paatua? Tottelemattomana Jumalan äänelle ihminen paaduttaa sisäisen elämänsä Jumalan edessä. Kun ihminen nöyrtyy Jumalan suunnitelmaan, mitä Jumala antaa hänelle? Ensimmäiseksi voimme sanoa, että hän antaa kaikki synnit anteeksi. Kiitos Jumalalle. Tiedätkö ystäväni, se tuska, ahdistus ja kipeä omatunto, mitä synneissä elävällä ihmisellä on. Kun sinä tulet Jeesuksen luokse, sinä saat anteeksi antamuksen omalle kohdallesi. Niin kuin Raamattu sanoo, armo tulee sinun elämääsi oikealla aikaa avuksesi. Ja sinä saat kokea täydellisen vapautuksen. Ja silloin järjestyy myöskin kaikki se, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Ei sinulle anneta mitään laiskalinnaa, taikka luksusasuntoa, taikka sellaisia välineitä, että sinä voisit niillä rehvastella. Mutta me tiedämme, Raamattu sanoo, etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan. Tämän ohella, kylkiäisinä, tulee ihmiselle kaikki se, mitä elämään ja jumalisuuteen tarvitaan. Sen tähden voimme tänään ilolla tuoda esille sen, niin kuin psalmin kirjoittaja sanoo psalmissa 68, jakeessa 7. Jumala antaa hyljätylle kodin ja johtaa vangitut onneen. On suuremoista tietää, että hyljätynkään ei tarvitse vaipua toivottomuuteen. Kun pimeyden teot ovat olleet ilmeisiä, näyttöjä siitä, että on joutunut tällaiseen elämän tilanteeseen, hyljättykin saa kokea, että Herra ojentaa auttavan kätensä sinne elämän ristialkon keskelle ja antaa hyljätylle kodin ja johtaa vankeudessa olleetkin, hän johtaa onneen. Tänä iltana moni ajattelee sitä, että voi, jos tuo olisi totta minun kohdallani. Minä sanoisin sinulle tässä kokouksessa Jumalan palvelijana. Sinulla on oikeus kokeilla. Tee se koko sydämisesti. Jumala sanoo sanassaan, että hänelle on kaikki mahdollista. Ei ole sellaista yksilöä, joka olisi niin loppuun palannut ja niin auttamattomasti vialle mennyt, etteikö hänen elämäänsä voisi Herra tuoda tulevaisuuden ja toivon. Tänä iltana saat olla vakuuttunut siitä, että jos sinä nöyryt Jumalan suunnitelmaan, sinä saat kokea, että sinullekin annetaan. Sinulle annetaan se, mikä tekee sinun elämäsi tasapainoiseksi ja onnelliseksi. Ja ihmiselle avautuu kirkas päämäärä. Niin kirkas, että et ole koskaan ajatuksissasikaan voinut unelmoida sitä kirkkautta. Raamattu sanoo sillä tavalla, että semmoiset ihmiset, jotka ottavat hänen sanansa vastaan ja antavat hänelle kaiken vallan elämässään, elämän kaikilla alueilla, siis ei osaratkaisussa. Jumala ei takaa kenellekään autuutta osaratkaisun perusteella. Ei Jumala ole sellainen,
että hän antaisi ihmiselle sellaiseen elämään, joka jostakin synnin harrastuksesta pitää kiinni. Niin kuin eräs julkis sanoi kerran tällä tavalla, että minun ei ole tarvinnut mistään luopua, vaan minä olen saanut autuuden elämään. Se on saatanallinen valhe. Raamattu sanoo sillä tavalla, esimerkiksi apostoli Paavali sanoi omalla kohdallaan, minä olen menettänyt kaiken ja pidän sen roskana tuon ylen kalliin Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Sinulta menee kaikki, niin kuin Jeesus sanoi rikkaalle nuorukaiselle, mene ja myy kaikki mitä sinulla on. Tiedätkö ystäväni, älä tuo rippeitäkään sieltä vanhan elämän alueelta, jos sinä haluat elämääsi taivaan siunauksen ja elämän onnen. Mene ja myy kaikki, mitä sinulla on, mutta sen tiedät, että kun sen teet, niin sinä myöskin saat kaiken, mitä sinä elämään ja jumalisuuteen tarvitset. Raamattu sanoo, että päämäärä on sellainen, missä ei enää ole kirousta oleva. Kiitos Jumalalle. Ja sitten sanotaan, eikä enää ole nälkää, ei janoa, ei ole mitään vaihteen varjoa. Ja yksi asia, jotka kilvoituksen tiellä oleva ihminen saattaa kokea, se on sellainen, että häntä vainotaan Jeesuksen nimen tähden. Sellainen usko, jota ei vainota, joka kelpaa joka kelkkaan, sillä uskolla ei ole mitään arvoa Jumalan eikä ihmisten edessä. Mutta se, joka joutuu kulkemaan kyynelten kautta tätä elämän polkua ja moninaisten vainojen ja väärinymmärrysten kohteena olemaan, hänelle kuuluu sana, että Herra, kun päämäärä aukenee, kuivaa hänen silmistään viimeisenkin kyyneleen. Kiitos Jumalalle. On lohduttava olla tänä päivänä uskovainen, vaikka harvojen kanssa tehdä matkaa kirkkautta kohden, sen tähden, että päämäärä on sen arvoinen, että kannattaa kaikesta luopua ja ojentautua Jumalan sanan mukaiseen elämään. Tänä iltana sinulla on mahdollisuus, jos sinä vain omalta puoleltasi tänä iltana nöyryt Jumalan suunnitelmaan. Me rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, pyhän poikasi Jeesuksen Kristuksen nimeen, minä tänä iltana rukoilen tässä kasvosi edessä. Herra, sinä tunnet jokaisen täällä teltassa olleen. Tunnet niitä, joilla tänä iltana ei ole rauhaa sinussa. Tunnet niitä, jotka iloitsevat pelastuksesta. Herra, me erikoisesti rukoilemme tänä iltana niiden puolesta, joidenka elämä on synnin polttamana karrelle palanut, jotka kulkevat rauhattomana syyttävän omantunnon kanssa. Anna tänä iltana armo löytää pelastus, syntien anteeksi saaminen ja uusi elämä. Anna oikein semmoinen ehdoton ratkaisu, mieli, että vaikka minne, kunhan vain Jeesus sinun seurassa saa kulkea ja sinua seurata opissa ja elämässä. Herra, vaikuta sinä tahtomista ja tekemistä tänä iltana. Kun tässä olemme Jumalan kasvojen edessä, minä nyt Jumalan palvelijana haluan tehdä sinulle henkilökohtaisen kysymyksen. Tahdotko sinä tänä iltana luovuttaa elämäsi Jeesukselle ehdoitta? Jos tahdot, niin kohota kätesi merkiksi, me siunaamme sinua Raamattujen mukaan. Herra vapauttaa sinut synnin, kuoleman ja perkeleen vallasta Jumalan lasten vapauteen. Oliko tänä iltana joku sellainen, joka sanot, rukoilkaa minun puolestani. Siellä on, Jumala sinua siunatkoon. Jeesus sinua siunatkoon siinä. Kiitos Jumalalle. Herra näkee teidän kätenne. Ja taivaasta arvioidaan teidät niin kalliiksi, että Jumala ei käännä selkäänsä teille, vaan tänä iltana hän ojettaa auttavan kätensä sinun elämäsi murhekentän keskelle, sinne
synkimpäänkin yöhön ja nostaa sinut sieltä lokaisesta liasta, asettaa sinun jalkasi kalliolle, näin Raamattu opettaa. Jos vielä joku on, joka toivot, että muistetaan sinua, niin nosta sinäkin kätesi. Jeesus siunatkoon siellä. Jeesus siellä siunatkoon. Kiitos Jumalalle. Herra, sinä näet nämä ystävät, jotka ovat kätensä koottaneet. Tiedät heidän tarpeensa. Tiedät kaikki aina salatuimpaan saakka. Siksi me rukoilemme tänä iltana. Herra, anna heille rohkeutta koko sydämisen ratkaisuun. Herra, seurata sinua askel askeleelta niin, että he pääsevät kokemaan voiton elämässään. Kiitos Herra, että vaikutat tahtomista ja tekemistä. Aamen.